Tervetuloa Heikelä Koskela 23 seuraan. Tänään puhutaan yrittämisen ihanuudesta, kevyttä vai raskasta, tervajuontia vai kuplien kiskomista. Mistä on koklaaminen tehty? Tämä jakso tehdään yhteistyössä ukko.fiin kanssa, joka tekee yrittämisestä helppoa. Suomi tarvitsee lisää yrittäjiä. Ukko.fi on Suomen suosituin kevyt yrittäjyyspalvelu, josta hoituu Y-tunnukset ynnä muut, jos sille päälle satutte. Tänään vieraana sarjayrittäjä, megamenestyjä Jetro Roosted. Moro! Kiitos vaan kovasti. Ensinnä tärkeä kysymys, millä autolla tulit paikalle? Mä tuin Bentleylle. Tänään oli Bentley-päivä. Tupla V12 Flying Spur. Ei lopu voimia kesken. Eikö tarvitsisi olla kuljettaja jo? Pitäisi olla jo. Sä nyt ajoit kuin rahvas sitten. Mä oon joku rahvas. Siitähän tuli aikoinaan kauhean sanominen, kun Vaaruushan laittoi omansa myyntiin. Ja sieltä soitettiin Ilta-lehdestä, että hetkinen, että sulla on samanlainen auto kuin Vaaruusilla. Mä sitten ei todellakaan ole. Ja sä sanoit, että kyllä ne ihan samat näyttää, että mikä ero niissä on. Mä sanoin, mulla on uusi. Olihan se vähän oheasti sanottu. Välillä täytyy pitää hauskaa. Hei, nyt kun te olette samassa painoluokassa Magvanin kanssa, niin saadaanko me nyt tämä Turku-ottelu sitten jossain kohdassa? No ei me kyllä olla, Magvani taitaa olla 65 kilon miehiä, mä oon satkumiehiä, että mä oon sitten puolet kovemmas, mutta ei me saada asiaa sovittua, hän on anteeksi pyytänyt, niin nyt se riittää, se homma. Te olette sopinut sen, siis mä en tiedä, kaikki varmaan muistaa tämän tapahtuneen, mutta onko siinä viime keväänä, milloin se oli? Se oli viime kevään joku, oli järkyttävä joukkotappelu tuossa mun yökerhossa, niin sitä sitten ruodittiin. Joo. Keskellä yötä, tai hän ruoti, en minä mitään ruotinut. Toki on yrittämisen ihanuutta, että sä oot keskellä yötä puhelin soiton, että ravintolassa tapahtuu. Voidaan ruveta purkamaan tätä vyyhtiä, että kuin hullu pitää olla, että rakentaa paitsi yrityksen, niin yritysryppään. Sullakin ne on niin kuin lonkeromaisesti erilaisilla toimialoilla. Niin. Mä luulen, että moni saattaa kiinnostaa, että miten tämä temppu tehdään, ja sitten toisekseen, että kuin riittää tunnit. Vuorokaudessa. Niin. No ensinnäkin mä halusin antaa tietysti pieni varoittavan sanan. Yleensähän se lähtee aina jostain yhdestä. Lähtökohtaisesti pitäisi tehdä vaan sitä, mitä osaa. Mutta sitten kun sitä kaikkea karttuu ja tulee tuttava piire ja oppii tunteja, verkostoituu joka suuntaan, niin sitten lähtee kaiken näköisiin yrityksiin mukaan. Ja kyllä se vaan valitettavasti meikäläisiin kokoonaan niin pitää, että suurin osa on sutta ja paskaa sitten, jos ajatellaan, että mikä tulee niinku viivan alle jäämiseen. Et yrityksen peruspointtia tehdä omistajalle mahdollisimman paljon fyrkkaa ja se ei kyllä onnistu. Suosittelen mieluummin keskittymään yhteen kahteen juttuun, kuin lähtemään tällaisen mun hommaan. Esimerkiksi yökerho tuli sen takia, että yksi äijä oli niin helvetisti mun velkaa, että oli jotain otettava ja nyt mulla on sitten kuppila Turussa. Että. Klassikko. Otetaanko peukut vai yökerho? Mistä se kaikki sitten lähti? Mä luulen, että moni on seurannut tätä tarinaa lähtien jo Jalliksen diiliohjelmasta, mutta mistä se lähti se sun yrittäjän taivaalla? Mikä oli niin kuin ensimmäinen bisnes? Joo, se lähti itse asiassa aika paljon aikaisemminkin. Se lähti siis kiinteistövälityksestä. Mä tulin 98 alalle ja aloin siitä myymään sitten asuntoja ja unelmia. Ja jossain kohtaa nyt jo valitettavasti mun edesmennyt pomo sanoi, että hän ei enää jaksa, että hän haluaisi jäädä tämmöisen osa-aikaeläkkeelle ja olla meikäläisen mentori, että osta sä firma pois. Ja sitten sitä vaikeuksien kautta ja pankkireissujen kautta, niin mä sitten ostin sen firman pois. Et se on tämmöinen niin kuin lyhyt ja ytimekäs. Ja silloin elettiin vuotta 2004, että siitä saakka on niin kuin meikäläisen show alkanut, jos näin voisi sanoa. Joo. Paljon se on kasvanut se Aninkaari siinä aikana? No se on kasvanut aika paljon. Meitä oli 3, kun mä ostin, ja nyt on 200, että kyllä sitä voisi sanoa ihan kohtuulliseksi kasvuksi. Melkoinen homma. Siis Lapin poromiehethän ei kerro, että kuinka monta sarvipäätä heillä on. He sanovat, että mahtuu molemmilta puolilta puuta. Mm. Sulla on aika paljon noita sijoitusasuntoja. Se johtuu verotusteknillisistä syistä. Surpedot syö. Kerrotko sun päivän lukemaan, että kuinka paljon sinulla on kiinteistöomistuksia? No, jossain, oliko minä Linna-Ahteen vai minkä podcastissa mä olin ja sanoin, että kyllä niitä satoja on ja on niitä edelleenkin. Nyt on tietysti erilaisissa yrityksissä ja muuta. Se totta kai siinä katsoja kiimassaan ehkä hiukan uutisoitiin vähän tarkemmin, mutta kyllä niitä joka puolella sattuu olemaan, en tiedä päivälukua. Joka puolella myynnissä on kuitenkin satoja. Niin, myynnissä niitä on. Okei, asuntoja. No, mä en tiedä, haluatko kollega kysyä tätä näin päin, mutta paljon sä oot niinku worthia. What's your worth? Enpä tiedä. No jos katsoo mätkyjen määrää, että 800 tonnia pätkähti nyt, että toivottavasti edes sen verran. Muuten ollaan kusessa koko porukka. Ai, empatiakipu.
800 tonnia mätkyjä? No vain, vaatimattomasti. Miten sellaisen mätkymäärän saa? No joo, tänä päivänä eihän se oikeasti enää ole mätkyt. Sehän on sitä vanhan kansan juttu, että sehän on vaan jälkiveroa, mikä on jätetty ennakoista maksamatta. Sehän johtuu osingoista ja näistä, kun osingot päätetään vasta vuodenvaihteessa ja näin poispäin. Mutta oliko tämä osa verosuunnittelua vai tuliko yllätyksenä? Ei mä mitään ole suunniteltu. Siitä tuli yllätyksenä 400 tonnia. Mä just parasta aikaa sitä, joka verottaa aikaa väännä. Jos hiukan nyt saatana antaa sitten armoa. Sitten sä avaat mailin. Aha, verottajalta tullut uusi päätös. En sentään, mä en ole heillä antanut mun, missään tapauksessa mun mailiosoitetta. Se menee suoraan kirjan pitää. Mulle on ihan, jos katsotte, niin älkää perkele, lähettäkö mulle mitään koskaan. Okei, isot on väännet. Oho, hienoa, todella hienoa. Ja niin kuin freesi, että joku puhuu näistä asioista tolla tavalla, koska mä tiedän, kun sä oot aina heti ollut sellainen kummallinen hahmo, että tietyllä tavalla niin kuin, sulla on tollainen, vähän tollainen niin kuin torikauppiaan tatsi ja läppä lentää sillä lailla, mutta mun mielestä sä naamioit sillä kaikkea sitä, että sä oot kuitenkin aika niin kuin helvetin terävä kaveri. Onko tämä sun strategia? No mä en halua myöntää, jos se on. Mä oon myöskin Sakin pelaaja, mutta hei, se on semmoinen juttu, että katos, kun mä en tiedä, sanooko teille lähiölauste mitään tuolla Turussa, kun te aina hehkutatte, että Jakomäki on karmea paikka, niin lauste on siitä sitten hippasen vielä kauempi. Ja mä oon syntynyt sinne puhelinkoppiin ilman mitään, niin mä oon ajatellut tämän niin, että jos mun kaikki menee, niin vitut sen on väliä, mä otan ne seuraavaksi takaisin. Ei se sen kummempaa, ja siksi mä oon puhunut näistä asioista. Tää Suomi on semmoinen ihme niin kuin helvetin kieroon kasvanut porukkaa. Se lähti silloin joskus hiukan ennen sotia, niin se porukka alkoi kasvaa kieroon ja kaikista piti kyräillä ja mitä ei saanut kertoa, mitä ei saanut näyttää ja kaikki oli semmoinen, niin kuin kateus voittaa kiiman kikivänä sanonta, niin on se vielä joka puolella voimissaan. Ja mä olen ajatellut, että jos mä nyt ajan tuommoisella Bentleyllä vaikka, niin kyllä mä myöskin muistan kertoa, että hei, se on Santanderista, nyt kannattaa niin kuin rauhoittua, että jokainen voi käydä hakemaan siellä pienen kipin katolle ja siitä se lähtee. Että ehkä se johtuu siitä, että mä nyt vaan koen, että mä sanon, kun multa kysytään jotain, mä vastaan, mitä mä ajattelen. Joo. Siinä se sitten on. Okei. Okay. Se on totta, että suomalaisessa kulttuurissa tuntuu, että ollakseen yrittäjä pitäisi olla jotenkin niin kuin poikkeuksellinen ihminen. Mm. Kun se pitäisi olla kuitenkin semmoinen vaihtoehto, niin kuin, että meetkö duuni julkiselle sektorille vai niin. Rupeat yrittäjäksi. Se pitäisi olla tavallaan niin kuin, jollain tavalla niin kuin järkevä vaihtoehto kelle tahansa, mutta koet sä, että se ilmapiiri niin kuin yrittämisen ympärillä on muuttunut pariskymmenessä vuodessa? Se muuttuu valtavasti parasta aikaa. Nythän on sellainen tilanne, että koko Suomi, koko Eurooppa, koko maailma ajautuu kohti yrittäjyyttä. Että kohta ei ole enää vaihtoehto olla yrittäjä, vaan susta on tultava yrittäjä, jotta sä saat itse asiassa duuni. Jos me katsotaan nyt vaikka taksialaa, yhtäkkiä me huomataan, että kaikistahan niistä on tullut pienyrittäjiä, parturikampaamot on yhtäkkiä muuttunut kaikki vuokratuolelaiseksi ja tällaista. Tämä vaan menee nyt siihen, että tämmöinen niin kuin, ehkä 60-luvun mafioso AY-liikkeet, jotka siis vieläkin viimeisillä voimilla yrittää niin kuin pitää kaikista kiinni lähinnä nyt päälliköiden omista edusta, niin se nyt vaan romuuntuu ja maailma menee eteenpäin ja se tarkoittaa, että tämmöinen yrittäjyys tulee pintaan. Ja mun mielestä se on hyvä juttu, jos me nyt ajatellaan vaikka sitä, jokainen, ketä ei ole yrittäjä, niin ymmärtää, kun mä väännän sen rautalangasta siitä, että jos sinä esimerkiksi lähdet perjantaina kavereitten kanssa illalla kännäämään, sä vedät hirveät naamat ja vaikka tappelet tuolla ja pää menee halki, niin yrittäjä joutuu tänä päivänäkin vielä maksaa 9 päivää sitten sairauslomaa. Ihan kun se olisi jumalauta yrityksen vika, että sä oot kännipäissä ja säällännyt, niin onhan se niin kuin karmea ajattelutapakin. Mä ymmärrän, että jos töissä tapahtuu joku työtapaturma, niin totta kai yrityksen kuuluu se hoitaa. Mutta tämä niinku pyörii semmoisiin vanhoilla, suoraan sanottuna kusisilla AY-liikkeen jutuilla. Okei, no se vastakysymys tähän kuuluu, että no kenen vastuulla se sitten pitäisi olla? No herra Jumala ihan itsensä, jos sä vedät viinaa päähän ja loukkaat päähän, niin maksaa itse omasta pussista. Kyllä se siitä vaan lähtee. Ei voi mitään, ja se on aivan eri asia, kun heti aletaan änkyttämään ja rinnastamaan sitä, että no entä jos mä astun työmaalla naulaa, onko senkin mun vika? No ei tietenkään, kun se on työajalla tapahtunut juttu. Et totta kai silloin on vakuutukset, silloin kaikki muut, niin kuin kuuluukin olla. Mutta ei enää niin kuin tommosessa. Et kyllä yrittäjä laitetaan maksumieksi tosi paljon. Sama asia on niin kuin monessakin eri yrittäjyydessä. Niin sen takia ehkä sitä yrittäjyyttä, kun mainitsit tuossa alussa, että miksi sitä pelätään, niin nämä on niin kuin helvetimoisia kolikon toisiin puoliin. Kyllä, kyllä. Ja siis koko se ajatus, että sä oot lähtökohtaisesti epävarmimmassa pisteessä siinä kohtaa, kun sä alat yrittäjäksi. Ja sitten katsoo sosiaaliturva alta. Niin kuin miksi se katsoo kokonaan. Ja sitten jos tulee
epäonnistuminen, niin konkurssi on sitten jonkin sortin elinikäinen tuomio. Se on karmeeta. Ilmapiiri ei välttämättä ole kovin yrittäjämyönteinen. No ei, jos me ajatellaan nyt sanaa yrittäminen, niin jokainenhan vastaisi, että no siinäpä yrität perseelle, ja se menee kuitenkin, se on lähtökohtaisesti niin kuin sananakin kovin negatiivinen. Tämä on muuten ihan totta, kun miettii entrepreneur, niin se kuulostaa siltä, että sulla on sommelierin tyylitaju ja pankkiiriliksa. Yrittäjä kuulostaa siltä, että joku lähtee yrittämään, yritti jotain, niin se sisältää jo implisiittisesti ajatuksen, että se feilaa. Joo, ja kyllähän niin kuin mainitsit myöskin nuo konkurssit, niin onhan suomalainen niin kuin, laki, koko systeemi on niin kuin järjetön. Se on kamala, ja se pitäisi ajaa niin kuin vielä tänä iltana mereen, että sulle ei anneta ikään kuin ikinä anteeksi. Jätät jotkut helvetin ennakkoverot maksamatta. Verottaja hakee tuomion. Tiedätkö, minkä takia verottaja hakee tuomion? No. Sen takia, että se on 25 vuotta perintäkelpoista, ja joku perkeleen pupeltaja siellä verottajatiskin takaa kuukausipalkkainen urpo, niin sehän tekee sen kiusallaan jo. Ja silloin se ihminen ajetaan järkyttävää suohon. Meillä on vieläkin 90-luvun lama jäljiltä sitä porukkaa makaa tuo puistoissa ja puiston penkeillä ja ihmettelee, mitä helvettiä tässä pitäisi tehdä. Ne on nyt 20-30 vuotta tehnyt pimeänä hommia, joka euro lähti jäänyt pois valtion kassasta tietenkin, eikä tätä ymmärretä. Ja sitten meillä taas puputetaan, että harmaa bisnes tekee sitä ja tätä miljardia, mikä ei edes pidä paikkaansa. Sulla on ollut vauhtia vaarallisia tilanteita myös omalla yrittäjän polulla. Oh. Se, että sä oot nyt Bentleyssä, niin se on todella niin kuin riskin kautta varmasti ansaittu. Mikä on ollut semmoinen vaarallisin hetki sun omalla taipaleella, missä on tuntunut siltä, että nyt on kuin kolikkoa heittäisi, että meneekö nuri? No kyllä se on nyt parasta aikaa. 2 viime vuotta. Tietysti mä en haluaisi puhua koronasta sanaakaan enää. Mulla alkaa olla mittari aivan sitä täynnä, mutta jos laskee niin kuin mitä mulla on tapahtunut ja mun bisneksille viimeisen 2 vuoden aikana, niin se tappio on infernaalinen. Kyllä se niin kuin alkaa nyt jo heiluttaa. Jos me ajatellaan yökerhojuttujakin, tappio rupeaa olla 800 tonnia, niin se alkaa olla sellaisia, että ei perse enää kestä yhtään. Me eletään sitä pahin nyt, koska silloin kun mä olin pienyrittäjä, oli niin kuin pienet ongelmat. Toki jos sulla on 100 kassassa, niin 130 lasku on helvetin kallis. Mutta sitten kun sulla on 100 tonnia kassassa, niin 130 000 euron lasku on vielä kalliimpi. Näin se vaan niin kuin kertaantuu. Kyllä me eletään nyt sitä karmeata aikaa. Ja sitten kun kaikilla niillä aloilla, pois lukee asuntokauppa, missä mä toimin, niin kaikki on mennyt päin helvettiin. Ihan kaikki. Asuntokauppa on mikä on vetänyt koko korona-ajan tosi hyvin. Luojan kiitos myös Suomelle, jos ei olisi vetänyt, niin täällä istuisi erinäköisiä naamoja tänään kuin nyt. Jos kerrotaan vielä, Jetis, kebabravintola, sä avaat nyt uuden Fuengirolaan. Joo, pari viikon päästä tai tammikuussa tarkalleen ottaen. Joo, no niin. Eli Jetis kebabit, sitten on yökerhostudio. Yökerhostudio, joo. Joo, sitten on Aninkainen, sitten on asuntobisneksiä, sitten sä oot mukana sijoittajana jossain erilaisissa hankkeissa. Vaikka kuinka monessa eri hankkeessa. Sitten on tietysti tämä TV-bisnes, mitä mä oon tehnyt nyt, puhujakeikat, kaikki tämmöiset, nehän on ollut 2 vuotta oikeastaan pois. On siellä nyt joku keikka siellä sun täällä, mutta verrattuna siihen, niin ne. Ja sitten tietysti tämmöisessä startup-maailmassa, missä mä olen aika paljon pyörinyt, siellä on kaatunut firmoja kanssa kuin heinä. Eikä ole pitkäkään aika, kun uutisoitiin esimerkiksi nyt Virtual Travellerin nurinmeno, että näinhän se sinne vielsi meikäläisenkin euroon. Mitäs paskaa, mutta minkäs teet? Jallis kiinnostaa ihmisiä. Teillä on Vispilän kauppaa, mutta se ei taida nyt olla business. Mitä se tarvitsee? ei nimittäin okay, sanotaan, ole. Sanotaan venekauppa. Okei, joo, venekauppa ollaan tehty, joo. Mutta sitten teillä on vähän teillä on tätä poliittista kytköstä myös. No joo, politiikka on semmoinen, mihin mä muutama vuosi takaperin lähdin ja nimenomaan Liike Nytti. Mä olin hiukan sitä ennen vielä kokoomuksen riveissä ja sitten Jallis tuli isosti ulos tuon Liike Nytin kanssa ja mä koin, että se on semmoinen paikka, missä munkin pitää olla. Politiikka on vaan siitä, no sehän ei ole tietysti mistään päin business, päinvastoin, se on semmoinen oikea ajan syömäri. Et se vaan, kun mä menin sinne ja mä en niin kuin vieläkään halua edes kuvitella olevan minkä näköinen politiikko, vaan mä olen kiinnostunut yhteiskunnallisista asioista paikallisella tasolla, eli kaupunginvaltuustotasolla, missä mä nyt oon, mutta se vaan laajenee. Nyt meillä on maakuntavaalit, lupasi sinne heikkopäissänne lähtee ehdokkaaksi, niin nyt ollaan sitten siellä jo. Kerro meille, mä en edelläkään tiedä, mikä on maakuntavaalit, tai siis, että kuka ei puhu niistä,
No se johtuu siitä, että kukaan ei tiedä. Suomessahan menee niin, että jollet sä tiedä, mistä sä puhut, niin puhu mahdollisimman epäselvästi. Nyt kun sä alat televisioon ja siellä joku puutarhatonttu kertoo taas, mitä sote-vaalit tarkoittaa, niin oot vielä tyhmempi sen jälkeen. Mutta täytyy ihan suoraan sanoa, että en minä tiedä. Nyt pitäisi jakaa miljardia ja miljardia kakkua, että kuka hoitaa päivystyslääkärit ja sitä ja tätä ja tota ja millä ihmeen mandaatilla ja millä ihmeen rahoilla. Ei hajuakaan. Selvä on se, että kaupungit tulee tästä isona häviöinä ulos. Se on niin kuin varma asia. Me rakennetaan nyt semmoinen järkyttävä keskijohtohimmeli, mihin meidän fyrkat sitten kaadetaan viime kädessä. Näin mä sen näen. Ihan kamala. No on. Jos silleen vaihtaa vaihdetta tässä vähän, sä puhuit tuossa noista erilaisista bisneksistä, mitä sulla on, niin mulle tuli jostain, mitä sä sanoit, se oli vaan mieleen, että mulla on tuossa yksi sellainen kaveri, kun aloitti parturikampaamo yrittäjänä. Joo. Ja hän oli hyvin menestyvä parturi ennen sitä ja teki ihan kovaa tiliä toisessa paikassa. Ja sitten avasi oman ja ajatteli, että hitto soiko, että nythän tässä tarvitaan joku toinenkin. Mä otan kampaajan tähän myös, kun mä itse parturi, mutta kampaaja, niin me saadaan niinku sekä miehiä että naisia asiakkaiksi. Joo. Palkkasi yhden suomalaisen kimman siihen hommiin ja kaikki meni hirveän kivasti sen koeajan. Joo. Mutta koeajan jälkeen ensimmäisen päivänä se kimmo sanoi, että ei, mä oon kipeä, mä en pääse mihinkään. Joo. Ja parturi oli itse, että anteeksi, että täällähän on siis tänään lista täynnä jengiä, mitä mä sanon näille kaikille ihmisille, että mitä nyt, joo en mä tiedä, sanon niille jotain. Ja kyllä. Sitten se alkoi mennä tällaiseksi ja siinä meni monta kuukautta, niin käytännössä siis hän tuli maksaa sille tätä sairauspäivärahaa ja tätä kaikkea. Niin, onko sulla tällaisia kokemuksia yrittäjinä? On, valitettavasti ja näinhän se on. Nyt ei tietenkään pidä yleistää, mutta kyllähän se, niin kuin esimerkiksi meillä telkkarissa just hehkutti, kuka mahtoi olla, olisiko nyt keskustasta vai josta ollut, että meillä ei ole tarpeeksi tämmöisiä matalan kynnyksen työpaikkoja. No kebab-yrittäjyshän tai business on nimenomaan matalan kynnyksen paikka, mutta ei me saada sinne henkilökunta, kun siellä joutuu jotain tekemäänkin. Ja sitten se on kuuma ja sitten siellä vittu haisee se kebab. Sitten on sitä ja asiakkaat on persestä ja nämä on just ihan järkyttäviä esimerkkejä, nämä on ihan konkreettisia, mutta näitä ei uskota ja näitä ei uskota niiden ihmisten toimesta, jotka tekee päätöksiä, jotka ei taas yrittämisestä tiedä yhtikäs mitään. Toinen esimerkiksi, mitä mä oon henkilökohtaisesti ajanut ja ajan edelleen, joku toiminimi. Se toiminimihän pitäisi lailla kieltää, mielellään sekin jo tänä illalla. Okay. Et siihen ihmiset, se on tosi helppo aloittaa, okei, nykyään osakeyhtiökin helppo, mutta sä aloitat toiminimen, sä et edes tajua välttämättä, että sä oot vastuus kaikesta sen jälkeen. Joo, sit sä alat maksaa ennakkoveroa ja kaikkea muuta, tulee tämän kaltaisen juttu, vaikka korona toivotaan nyt, ettei enää koskaan tule, mutta tulee tämän kaltaisen juttu, niin yhtäkkiä sun meneekin kaikki. Osakeyhtiössä pystyt peippaamaan ja saat työnnettyä sen, että nyt menee vaan firmarojut ja kamat, mutta siinä kohtaa menee niin kuin helposti kaikki. Kyllä, kyllä. Että ton kaltaiset ongelmat, niin nämä on kauheita, kun mä niin kuin tiedostan ja ymmärrän tietenkin sen, että työntekijä täytyy olla joku turva. Totta kai täytyy niin kuin pysyä joissain sovituissa asioissa, mutta tämmöinen esimerkiksi niin kuin koeaikamenettely ja sen jälkeen alkaa persely. Tämä on tosi yleistä. Mutta joo, kun ajatellaan sitten taas anteeksi nyt vaan siellä Suomen yrittäjät katsoa ja nyt, mutta niin kuin hampaaton porukka pyörittelee sitä vähän niin kuin tämä maraakin tavalla. Nyt he alkaisivat ihmettelemään näitä kustannuksia, mitä Voltti on vetänyt välistä. Ne on 1,5 vuotta ottanut 30 pinnaa meiltä, niin nyt Mara haluaa viedä asian oikeuteen. Siellä on varmaan jotkut Mara-vaalit muuten tulossa. Mara lyö nyrkin pöytään. Nyt se on laitettava. Nämä on niin kuin kauhea juttu ja näistä pitäisi sopia jollain toisella tavalla. Että esimerkiksi ihminen, joka ei koskaan yrittänyt, niin ei ymmärrä sitä, että jos sä palkkaat jonkun ihmisen töihin ja se alkaa perselemään, se on 1,5 vuotta suusi ihmettelemässä. Sitten yrittäjä häviää järjestelmällisesti kaikki oikeudessa. Sä maksat 8 kuukauden palkan jollekin ihmiselle. Se sitä ensimmäisen voi työntekijän palkkaus on ilmeisesti erittäin riskaabeli. Yhtä riskaabeli se on siitä eteenpäin. Se on eri asia, sit jos niitä on 10 000, niin siellä nyt riittää todennäköisesti kassa siihen, että joku perseilijä heitetään pihalle. Mutta kyllä se on aina, ei se niinku se ongelma mihinkään poistu useammasta työntekijästä. Mutta on totta, siis toiminimessä, niin toden totta, jos otat lainaa esimerkiksi toiminimelle, niin se on sama kuin itse otat lainaa. Ihan sama. Se on yksi sama henkilö. On. Ja se on totta, että
että mikäli toiminimessä jossain bisneksissä sattuisit saamaan jonkun niin kuin ison syytteen jostain vahingon aiheuttamisesta tai jostain, että se ei olisi joku iso tapahtuma, mikä menisi mönkään ja siitä jäisi kriittaa, niin se on totta, että siinä voisi olla niin kuin elinikäinen velkavankeus. Kyllä. Ja siinä on. Siis näitä on nyt, odottakaa vielä hetki, kun tämä purkaantuu, tämä koronavyhti, niin näitä on javaltaa nimenomaan, kun mainitsit parturikampaajat. Uskallapa heittää, että noin 85% on siellä toiminimestä. Sama koko kauneusala, siellä on varmaan, voi olla jopa 90% toimijoista on toiminimellä. Ja se on ajettu sellaisen yksinkertaisuuteen, että siellä ei olisi niin nokonuukaa tilinpäätöstä ja muiden kanssa. Se ajatushan on tosi kaunis ja tosi järkevä, että eihän tuommoinen käsityöläiset, jotka toiminimeä käyttää, niin eihän niitä voikaan painostaa niin kuin ihan älyttömästi tekemään, koska ne summat on kuitenkin melko pienet, ne liikevaihdot vuodessa. 100 000, 200 000, jotain niin kuin tällaisia. Niin silloin alkaa nämä ongelmat, siellä menee omat rahat ja firmarahat sekaisin. Se on niin helppoa kuin tili on sama. Se on totta, varmaan niin kuin jos lähtee niin kuin umpihankeen toiminimiyrittäjäksi, sit palkkaa paskan kirjanpitäjä, niin se on jo sellainen kombinaatio. Niin, no sekin on vähän semmoista vanha juttu, ei paskoja kirjanpitäjiä ole olemassakaan enää. Oh. Paitsi ehkä semmoista 70-80 kuppet, kun syntyisi Vinhuvudin aikana, ne ei ehkä enää messis, mutta kyllä niin valtavan niin kuin tarkka tänä päivänä kirjanpitäjiä se pohja. Mutta kun toiminimessä et tarvitse, hän voi tehdä itse kirjanpitäjä. Mm-hmm. Mulla oli sellainen toiminimiyrittäjänä, just kirjanpitäjä, joka ensimmäiseksi sanoi, että hän on opiskellut sitten kaikki eri kirjanpitämisen tyylit, että hän opiskeli tämän Suomen systeemin, sitten hän opiskeli harmaan talouden Portugalissa ja sitten tämän mustan version Intiassa, joo, eli umpilaittoman. Että hänellä on kaikki kikat käytössä. Joo. Mä ajattelin, että tämä on mun mies, joo, mutta onneksi tajusin ajoissa, että tämä oli itse asiassa aika riskaa. Antako ennakkolaskun, koska siitä tunnistaa todella tekijän miehen. Mä osasin sitten irrottautua siitä ajoissa ennen kuin niinku huomasin, että koko homma on tulessa. Mutta kyllä noita tyyppejä vielä löytyy. On niitä, ja ennakkolasku on hyvä esimerkki, ja toinen, kun sä käyt avausvakuutuksen. Jumalauta, sä et ehdi himaan, kun siellä on postilaatikossa jo vakuutus. Sä avannut nyt ja ajat himaan 6 kilsaa, niin siellä on vakuutuslasku. Tää nyt on tällaista. Joo. Joo, aika kivasti asiat ole, mutta mä oon ihan samaa mieltä tuosta, että kirjanpitäjät, niin kaikki kunnioitus, mutta kyllä, ja monihan syyttää kirjanpitäjää, eikö niin näitä on ne yrittäjät, joita kirjanpitäjä sekoili, jossa mä täällä jatkaan. Se on vähän kuin se talomies, joka antaa ne dopingit. Joo, ei. Joo, mutta kyllä se valitettavasti niin on, että se itse yleensä, kyllä mä uskallan väittää, että ihan itse siellä sekoilla, kuitit hävii parilla jälkeen ja tämmöistä. Joo, ja sitten, että jos käy niin, että kirjanpitäjä on tosiaan niin vastuullinen Suomessa yrityksessä, että sä et tiedä sitä vähäkään, että jos se kirjanpitäjä on ihan susi, niin kyllä nyt sen verran pitäisi tietysti olla valveilla ja huomata, että jos verottajat alkaa tulee lappua sitä tai tätä ja soittoa kirjanpitäjälle ja se ei reagoi, niin kenen se syy sitten loppujen lopuksi on? Eihän se kirjanpitäjä missään juridisessa vastuussa on mistään tekemisistä, vaan itsehän sä oot kaikista vastuussa. No se on vähän niin kuin kuntokartoitus kiinteistöpuolelle. Maksaa perkeleesti ja kun mennään oikeuteen, niin ei mitään merkitystä. Ehkä siinä tämmöisenä pehmeänä laskuna, että ukko.fi-palvelu saattaa toimia. Sä sitten tietysti Wolttiin kantaa kärkevästi. Mikä sun näkemys oli nyt siitä, että riistetäänkö siinä nyt näitä lähettejä? Oliko väärin maksetut miljardit? Mikä sun näkemys on? No ensinnäkin ei. Mun mielestä se porukka, ketä siellä polkupyörällä, niin niillähän pitäisi antaa jonkun sortin pieni yrittäjyysmitali. Ne tekee duunin, on tullut tänne, ja jollei toi porukka pyöräisi, ne olisi kaikki meidän sosiaalijärjestelmässä, ihan koko ryhmä. Niin se, että ne tehdään töitä ja nyt vaikeutetaan väen väkisi juuri liittojen toimista, mun mielestä se on väärin. Toinen, että ne vetää 30 pinnaa välistä, niin kuin esimerkiksi meidän kebappitoimituksesta, jokainen nyt voi laskea, että jos kebappi maksaa 9 euroa, joku ottaa sitten 30 pinnaa, niin monen bisnes se sitten niin on, mutta sehän on meidän sopimus, minkä mä oon tehnyt. Nythän Maraa tietysti hyökkää kiinni, että se sopimus olisi laiton. No eihän se ole, kun se on kahdestaan tehty ja se on sovittu näin, ja ei Wolttiin kaikkien pakko tai kenenkään pakkoa mennä. Että kyllä mä siinä mielessä, niin kuin, ja mitä tulee miljardit, niin eihän siellä ole senttiäkään siirtynyt siellä teräsvitso-osakejuttu, mutta se nyt saatiin näyttämään täältä, että nyt tuli rekka-autollinen euro ja tuosta rajaa yli, mutta kyllä niin sitä saa vielä vähän odottaa. Niin, DoorDashin osakkeita on nyt sitten suomalaisomistuksessa. Juuri näin. Se on se. Juuri näin. Jonain päivänä sekin firma tekee vielä voittoa. Ehkä. Ehkä, niin. Netflix ei taida tehdä vieläkään, vaikka aikamoinen on. Joo, se on totta, alustatalousjutuissa, niin se on vähän veteen piirretty viiva. Mutta mä oon sitä mieltä kuitenkin, niin kuin Woltista summa summarum, niin onhan se tupea yrittäjyystarina niin kuin suomalaisessa mittakaavassa. Sinnehän se pamahtaa isoja ja kauniitten joukkoon anyway, että onhan se mahtavasti toimittu. Hieno idea. On kyllä nättiä. Ehkä sen olisi voinut kateuspäissään jotenkin kyykyttää siinä ensivaiheessa. Jotenkin oltaisiin voitu latistaa se ja estää tämäkin vaurauden syntyminen. Niin, mä oon vaan sitä mieltä, että nämä on pelottavia hetkiä, niin kuin nythän
valitettavasti Voltti ja Foodora menee siihen samaan, niin nehän nyt ohjaa jo koko meidän ravintolajärjestelmä. Kattokaa mitä hotels.com ja Trivago ja mitä näitä on, niin nehän pystyy tuhoamaan hotelli, jos ne haluaa. Eli kaikki on siirtynyt sinne, kun jengi luulee, että sieltä saa nyt halvemmalla hotellihuone vertaa ja me maksamme erotuksen takaisin ja diipadaapaa. Nyt kun ne sanookin, että sun hotelli on ihan perseestä, ei me ohjata yhtä asiakasta sinne enää, niin sä ihmette, että siellä hotellin pitää, niin miksei puhelin soi. Että jos mä oon oikein ymmärtänyt, niin hotellit haluaa nimenomaan äkkiä veks noista järjestelmistä. Että ne ei ollutkaan hyvin muuta kuin kuluttajille, ne ei ollut yrittäjille mistään päin hyvin. Joo, ja sitten kun se keskittyy se valta, ja sitten tulee helposti semmoista ylikansallista valtaa, joka on sitten niinku no sehän on jo. Merkittävää. Niin sehän on jo. Siinä on vähän niin kuin torppari roolissa yhtäkkiä sitten, jos sä myyt kebabia, niin sun pomo onkin jossain New Yorkin pörssilista tuossa firmassa Rapakon takana. Miten sä näkisit, että niinku pienet yrittäjät, jos me puhutaan pienet versus Fortune 500-listalla olevat, miten pienet yrittäjät voisi pistää kampoihin? Sepä se vaikealta se näyttää. Kyllähän me ollaan niin kuin nähty tämä kehitys jo monen vuoden ajalta, että niin kuin pienet ei yksinkertaisesti vaan pärjää meidän. Niin kuin esimerkiksi koko käsityökulttuuri, niin sehän pienenee ja pienenee. Mä sanoin jo 10-12 vuotta sitten, että Suomi on matkalla aivan samaiseksi maaksi kuin Thaimaa. Mitään ei osata tehdä, mutta hieroja hoitaa osata. Meillä on... Meistä on valitettavasti tulos tämmöinen niin kuin hyvän olon keskus. Mennään Lappiin, nautitaan ja poroajelu siihen. Sattuu, ja sit joku, sattuu. Niin, ja joku lyö lämpökivi selän täyteen. Kyllä tämä vaan valitettavasti tämä kehitys on pitkään ollut tällainen ja pelkään, että ei se sitten ole mihinkään muuttumassa. Sitten jos me katsotaan vaikka tätä niin kuin innovaatio ja tämän slussikiimaa, mitä oli 5-6 vuotta sitten, kun jokainen perusti startupia, jokainen laittoi siis 100 miljoonan arvon valuaatio, niin missä ne nyt on? Kaikki on roskakoris valitettavasti. Että kyllä tämä niin kuin ei näytä siltä, meidän pitäisi semmoinen perusbisnes Suomessa saada semmoisia, niin kuin meillä on ollut ennen puu- tai metsätalous ylipäätään ollut semmoinen valtava tukijalka, mikä on tuonut niin kuin niiden oheistuotteiden paperit ja muuten, niin sehän on pois. Ei Suomessa enää mitään metsätaloutta siihen malliin ole. Mm-hmm. Nythän me tehdään täällä kusisesta männystä omat työt ja hieno puu menee kaikki ulkomaan vientinä. Et meiltä puuttuu semmoisia kivijalkoja, Nokia oli, on se nyt vieläkin, mutta kyllä niin kuin varmaan suurin osa Nokia-rahoista taitaa nyt jo valitettavasti pamahtaa ulkomaille niiden omistajien taas. Joo, ja sitten metsäteollisuus vihjaa, että ystävällisesti, jos ette ota huomioon tarpeitamme, niin paperikone suljetaan, poliitikot ei kuuntele, no sitten se suljetaan, sitten suljetaan toinen. Joka tuossa, kun poliitikkohan on niin kuin, hänhän on ihminen, ja hän ei ajattele mitään muuta kuin omaa etua. Hän ajattelee vaan sitä 4 vuoden päästä olevia vaaleja, ettei hän sano kenellekään pahasti, että hän pääsee läpi, ja hän saa 8 000 kuukaudessa. Ei hän voi ihmisiä sanoa, on paljon helpompi vittulla yrityksille. Tuommoisia valtavaa Stora Enso, vittu te Stora Enso, sootte, ja perses turvenuijat. Mutta sanoppa se niille ihmisille, niin ne ei äänestä sua. Se on suoraan sulta pois. Kyllähän tämmöinen niin kuin mekanismi on aivan ilmiselvä. Joo. Noi firmat, mitä sä tuossa luettelit, ja ylipäänsä sellainen vanha suomalainen niin kuin raskas teollisuus tai teollisuus, niin se on kuitenkin aika siis liittovetosta, mitä samaan aikaan tuossa kritisoit tavallaan sitä vanhaa maailmaa. Että noi ton sortin yritykset on kuitenkin syntynyt aikakaudella, milloin asiat on tehty vahvasti tupossa, eikö niin? Kyllä. Niin kuin, keskusjohtoisesti suunniteltu. Kyllä. Mutta mikä tässä on niin kuin se tie? Kun musta tuntuu koko ajan niin, että me puhutaan, että Ruotsissa on 20 vuotta sitten tehty rakenneuudistuksia, jotka ovat nyt saaneet alkaa näkyä Ruotsissa, eikö niin? Mm-hmm. Positiivisena tuloskehityksenä. Mm-hmm. Meillä ei ole tehty niitä vieläkään. Ja tuntuu, että meillä ei olla itse asiassa tekemässäkään niitä, että jos koko maailma on menossa tähän yrittäjämyönteisempään suuntaan, niin ei se meillä näy. Ei näykään, valitettavasti, ja se johtuu nimenomaan näistä vanhoista jäänteistä, jotka pitää kiinni tuo omista valloistaan ja jarruttelee sitä kautta. Siinähän se on. Kyllähän me nyt ei se ole mikään salaisuus. Keskusta pitää vielä viimeisillä voimillaan kiinni maaseudusta. Ei ne mitään sinne tee, mutta ne pitää ja puhuu kauniisti. Ei saa lakkauttaa sitä tehdasta. No helvetti, kun se tekee 100 miljoonaa tappio se tehdas, se on pakko lakkauttaa. Ja sitten kun kysyy, että liitot samaa juttua, ja sitten kun se on liito, että ottakaa, teetään bisnessit, hoitakaa, ottakaa omistuksia ja maksakaa reilut palkat. Ei helvetissä tota tehdasta. Me emme ota, että kyllä tämä niin kuin sekaisin valitettavasti on. Eikä niin kuin muutosta näy. Demarien puoluekirjan haltijat on keskimäärin yli 70-vuotiaita jo. Samaan aikaan sitten nuorisolaisten piiristä kuuluu, että alle parikymppisissä on selkeämpi yrittäjämyönteisyys ilmeisesti. Myös
joustavampi moraali verojen maksun suhteen. Eli ilmeisesti siellä on jollain tavalla vähän sellaista, joko se on nuoruuden piikkiin menevää ikäkausisidonnaista ajattelua, tai sitten sieltä on tulos porukka, joka ei enää ihan usko tähän kekkoslovakkialaiseen malliin. Niin. Ja ton takia työverotusta on yksinkertaisesti vähennettävä. Se vaan on saatava, niin kuin, että sitä ostovoimaa jää jostain, ja toi on ainut paikka. Onhan tämä meidän järjestelmä telleinen ja velleinen ja lelleinen ja kammottava. Oliko se nyt vuonna 1994, kun huudettiin ihan kirkkain silmiin, että arvonlisävero. Älä sinä, Jussi Vingu, se on hetkellinen juttu. Mitä nyt on mennyt 30 vuotta ja vielä se hetkellisyys jatkuu. Joo, ja ajoneuvovero, autovero. Kaikki. Mä en muista ikinä kumpi mutta jompikumpi tuli. Tuli. Kaikkein paras, mä saan aina parhaat naurut siitä, kun joku lehtitalo haastattelee ihmisiä bensapumpulla. Niin, Maire, 83-vuotias, mikä on sun kipuraja bensassa? No sit Maire kattoo. No kyllä se nyt alkaa olemaan, mutta kun sulla on auto, sun täytyy tankata sitä perkelettä, että vaikka se maksaisi 6 € litraa, sä et muuten liiku sillä. Eihän ole mitään kipuraja missään. Ja nythän kaikki perustuu siihen, että korotetaan nyt jo 2 viikon välein tupakka- ja bensahintaa. Mutta eihän, kun tupakkakulutus laskee samassa suunnassa ja kohta bensakin, kun mennään sähköön, niin jostain se verotulo vaan täytyy tulla. Jos puhutaan vaurastumisesta, tämäkin on tabuaihe Suomessa, mutta siis Suomessa pääsee parhaiten tienaamaan desiili, jos tienaa 59 000 euroa bruttona vuodessa, mikä on semmoinen niin kuin amerikkalaisen duunarin liksa. Niin se taitaa olla, joo. Ja sillä sä pääset jo sinne sitten parhaimpaan 10%, niin käytännössä tämä systeemi vaikuttaa olevan sellainen, että täällä on hyvin vaikea vaurastua. Miten sä näet tämän asian, että miten suhtaututaan vaurastumiseen ja onko se niin kuin tehtävissä? No mä uskon, että se vaurastumisen suhtautuminen paranee. Et ymmärretään se, että jollain käy vaan parempi joulu. Joku tekee enemmän, joku saa enemmän sitä kautta tai näin poispäin. Et se niin kuin kyttämisen ja kyynisyyden kulttuuri alkaa häviämään nuorien sukupolvien tullessa, mä voisin kuvitella. Vuosikaudet siihen vielä menee ennen kuin se kokonaan on pois. Tai no koskaan se ei nyt varmaan kokonaisuudessaan poistu. Mut kyllä mä niin kuin suhtaudun sellaiseen, että pitäisi vaan ymmärtää, että joskus on vaan ihminen niin vitun tyhmä, ettei se pärjää samalla tavalla kuin joku toinen. Ei siinä vaan niin kuin realiteetit täytyy, kun mun isä aina huusi mulle, että jompaa kumpaa täytyy tehdä, joko lukea perkeleesti tai tehdä töitä perkeleesti. Ja yleensä tämä porukka, ketä eniten kritisoi, ei tee kumpaakaan, valitettavasti. Joo, se hyvin lohkaistui Fajalta. Niin. Tuli sellainen mieleen tuossa, mitä sanot, tämä Niemi-kirja. Eli sanot nyt Finlandia-voittajakin muutaman vuoden takaa, nyt on oikosulku, en muista kirjoittaa nimeä saman tien, mutta Niemi-kirja, joka kertoo tietyllä tavalla niin kuin Suomen historian. Onko se tämä Juha Hurme? Hurme, joo, nimenomaan. Okay. Hurme Juha, niin, niin kirjassa hän on tällainen niin kuin esimerkki, että kun päätetään tästä kateudesta, että kytätään naapuria, mitä naapuri tekee, niin mun mielestä Suomessa oli tällainen ajatus, että jos toinen saa esimerkiksi kalasaaliin, tai sillä on hyvä metsästysonni, niin se on niin kuin nollasumma peliä, että se on sulta pois. Et jos naapurilla käy hyvät, sä niin se tarkoittaa, että sinä et saa kalaa, tai et saa metsältä mitään. Joo. Niin näin ollen sit, pyrittiin asettamaan tällaisia loitsuja, kirouksia naapurin päälle. Paha silmä. Niin, jottei se saisi kalaa. Tai näin poispäin. Mutta hei, toi muuten vieläkin voimissaan sienipaikkojen suhteen. Vanha kansa ja voi koskaan paljasta. Ja kalastuksessakin olla jo. Näin se on. Ja niin kuin, kun tavallaan ennenhän ei ollut mikään paremmin. Sehän on niin kuin selvä asia. Että kaikki on nykyään paremmin. Tavallaan toisella on paljon paremmin. Mutta kyllä tämä yhteiskunta ja ihmiset on nyt niin kuin repeämäisillä niin kuin kaikessa suunnassa. Tämä on mennyt ihan hulluksi. Ajatellaan nyt vaikka näitä paljon puhuttuja koronarokotteita. Mm-hmm. Miten paha, niin kuin sitten on tullut suorastaan niin kuin ihmisluoti. Nyt kytätään sitä porukkaa, ketä ei ole rokotettu, sitä laitetaan, että sinä voit sairastuttaa minut, vaikka hänet on itse rokotettu. Sitten on tullut tämmöinen, kun kuitenkin me ollaan samaan aikaan eletty tämmöistä ihanaa kehopositiivista. Sä saat olla just sellainen, kuin sä haluut, ja siitä pimiä joku perkeleen kuva Instagramia. Ihanaa, ihanaa. Ja nyt meillä on niin kuin tällainen. Mä en ole mikään rokotevastainen missään nimessä, mutta on rokotettu. Mutta kattokaa vähän, mitä se tekee niin kuin meidän yhteiskunnan. Jos rokotuksia on nyt, olisiko 75% se saanut tai jotain niin kuin sinne päin. Se 25% on niin kuin järkyttävä määrä ihmisiä. Niin ne on niin kuin nyt täysin, me niin kuin kiusataan iso olla porukalla pienempää ryhmää. Ja tämä pitäisi nyt jotenkin kuroa se tumpeen ja pitäisi sanoa, että lähde yrittäjäksi. No eihän tästä enää tiedä,
Mä luulen, että tässä tulee käymään niin, että lähde helvettiin Suomesta on yksi todella varteutettava vaihtoehto. Toi on hyvä pointti. Ja... No, nimittäin Portugalissahan tapahtuu niin, että sä täytät yhden kaavakkeen ja pum pum pum, kaikki lähtee jo menemään. Siellä on tehty kaikki tosi helpoksi, esimerkiksi Portugalissa. Kyllä. Että en mä tiedä, kuinka kauan vieteri kestää, koska se niin kuin menee poikki. Mun mielestä tämä vaan tuntuu tosi pelottavalta ja tosi hullulta, kun kaiken pitäisi olla vielä paremmin kuin ne oli 2 vuotta sitten. Mutta mä väitän, että ne on vielä huonommin. Me mennään niin kuin nyt takapakki. Me tähän saakka tultiin hienosti ja nyt niin kuin romuntuu. Sä tunnet paljon ihmisiä ja puhutaan aivovuodosta, millä tarkoittaa, että korkeakoulutetut lähtee, mutta myös niin kuin varalliset varakkaat ihmiset häippäsee. Tunnetko ihmisiä, jotka on siirtäneet kirjansa esimerkiksi Portugaliin? Tunnen tosi monta. Sen mä sanoin, että ei mene mikään aivovuoto. Se nössöporukka lähtee vuodeksi ihmettelemään tuonne jonnekin Espanjaan ja tajuu, että siellä on kaikki päin helvettiä. Byrokratia on vielä kovempi. Se tulee takaisin. Ei meillä ole mitään aivovuotoa. Niin kuin meillä on näitä huippuosaajia, kun nyt niin kuin annetaan ymmärtää, että huippuosaajia on nyt rajat täynnä. Ei meillä ole mitään huippuosaajia missään, valitettavasti. Mutta se, mikä tulee, että varallisuus lähtee, niin se on ihan selviö. Sitä on tapahtunut. Okei, sieltä on vähän tullut jo takaspäinkin, mutta kyllähän nyt jokainen ymmärtää sen, että jos sä joudut maksamaan 200 miljoonaa euroa veroja tänä vuonna Suomessa, tai jos sä laitat ensi vuodelle tai viime vuonna laitoit kirjat, vaikka Portugali, sä maksat 10 miljoonaa, niin ei tarvii oikeasti olla yksi Itämaan tietäjistä, että kumman niin kuin valitsee. Ja sitten aina se kysymys, mullekin monta kertaa tuo, Jutro, kato, kun sä oot ilmaisen koulu Suomessa saanut, niin mä kysyn, että kuinka vitu monta vuotta mun täytyy sitä maksaa, ja mikä sen arvo on? Jos lasketaan, että opettaja tienaa vaikka 3,5 tonnia kuukaudessa, sen kertaa 9 vuotta niillä päivillä, mitä mä oon koulussa käynyt, niin onko se sit jumalauta se velka yhteiskunnan maksettu? Kun lääkäri taakse ei voi mun kohdalla mennä, kun en mä oon käyttänyt. No, mutta paras on sellainen velka, mitä ei koskaan voi maksaa takaisin. No tämä näyttää siltä. Se on velkojen kannalta paras mahdollinen tilanne. Sehän on vähän kuin ihmiskaupan logiikka. Niin, no. Ja Suomelle tämä kaikki tämä rahavuoto on järkyttävä asia. Mutta tämä on ihan konkreettia. Ja nythän ne alkaa nimenomaan Panaman paperit. No ihmisille ei tietysti ole kerrottu, mistä on kysymys, mutta siitähän on nimenomaan verokierroista ja kaiken näköisistä paperista. Eikä nuo Panaman paperit, mitkä ainoa. Niin, ja siis on joka puolella. Se on verosuunnittelua, eli se ei edes ole laitonta. Ei. On vaan niin kuin erilaisia tapoja, millä voi toimia täysin laillisesti optimoida omaa verotusta. On, ja sitten tullaan vaan eettisesti niin kuin asioihin, jos katsoo lääkärikeskuksia tai muita. Eihän ne tyhmiä ihmisiä ole, ketkä niitä johtaa. Jos siellä on mahdollisuus, se käytetään 100%. Mitä sä viittaat tuolla viimeisellä? No vaikka mehiläiset ja tämmöiset, kun on ollut kohaduksi, ettei ne maksa tänne veroja. Niin. Kattokaa nyt vähän, säkin pitätyt tänään mehiläisen, kun sun särkee pää, niin sä saat 263 euroa laskua. Ja se kattoo näin, joo, kyllä sulla on selvä. Kuipaa sä otat sairauslomaa? No kirjoita viikko. Anna mennä ja soita. Älä tuu käymään, soita, jos on jotain, kun se resepti uusiminen on vaan 60 puhelimessa. Et kyllähän tämä niinku järjestelmä on, ja kun puhutaan niinku työnantajista, niin kyllähän niinku tässäkin pitäisi jotain tehdä. Et ihminenhän kertoo nyt lääkäriin, monta päivää hän haluaa sairauslomaa. Niin, Joona sen vitu sairastaa. Nyt kun hei päästään vauhtiin, mutta yrittäjäkaveri, jolla on muutama kymmenen ihminen töissä, niin hän sanoi, että tämä on mennyt vähän omituiseksi, kun työntekijällä oli marsu kuollut. Tämä on niin. Siis tosi juttu. Niin. Oli 3 päivää pitänyt saada sitten sairaslomaa, kun oli. Totta kai. Oli suru puserossa. Ja... Joo, ja yrittäjä maksoi sen. Kyllä, ja tämä nyt niin kuin inhimillisesti kaikki ymmärtää. Ei tässä ole tarkoitus nyt kohdistaa mitään kritiikkistä yhtä ihmistä kohtaan, mutta mitä helvettiä 3 päivää marsun takia. Oletko törmännyt tällaiseen ilmiön, kun puhutaan lumihiutaleista ja siitä, miten ehkä herkemmin nykyään otetaan saikkua kuin aikaisemmin? On. Meidän koko järjestelmä on itse asiassa lumihiutale. Se joutuu siitä, että meillähän nyt jo toisen luokan alle opettajat alkaa sanomaan, että sinun oikeudet, sinun henkilökohtaiset oikeudet. Kuka ei puhu velvollisuuksista yhteiskuntaan kohtaan, vaan oikeuksista, mitä sun täytyy saada, mitä sun kuuluu saada, mitä sun pitää saada, mutta kukaan ei sano, että sun pitää tehdä sen eteen helvetisti kaikenlaisia juttuja. Kyllä. Niin, velvollisuudet puuttuu ja sen takia tämä on muuttunut tämmöisen hiutaleksi tämä touhu. Kaikki ensimmäiseksi vaan loukkaantuu jostain. Yksi sellainen indikaatio tästä on nyt tänä syksynä jälleen pintaan noussut idea, että pitäisi tehdä julkiseksi nämä palkat. Eli nyt sinä työnantajana esimerkiksi joudut sanomaan mulle, jos on sulla töissä, että paljonko Arto saa liksaa, ja sitten kun sä joudut kertomaan, että paljonko Arto saa, niin mä siitä möksähdän. Niin, se on outoa. On, mutta mitä mieltä olet itse palkkaläpinäkyvyydestä?
No, mä olen kyllä sitä mieltä, että sellaista ei pitäisi olla. Mun mielestä se on vähän niin kuin outoa, tai jos on, niin se pitäisi olla sitten kaikki. Se on vähän kaksipiippunen juttu. Jos katsotaan esimerkiksi tänä vuonna enää toimittajat ei niinkään siihen puuttunut. Ennen vanhaahan viikko makusteltiin sitä pääsääntöisesti tietysti julkisten tai julkisuudesta tuttujen henkilöiden palkoilla. Et kyllä se niin kuin tuntuu vaan oudolta, mutta toisaalta mä ymmärrän sen, että jos siinä on niin kuin taustaa se, että niin kuin Pekkaa nyt kusetetaan, että Jussille annetaan 20% palkkaa, kun se on parempi jätkä ryppäämään, niin se niin kuin on vähän hankala, että ehkä semmoista jotain läpinäkyvyyttä tarvitaan. Mutta mehän tässäkin asiassa mennään vaan huonommin. Ajattelin nyt esimerkiksi, mä nyt otan taas tämän rokotepassi. Minä työnantajana en saa työntekijä kysyä, onko sulla saatana rokotepassi. Se on järkyttävä pyhäinhäväistys, sinä poljet työntekijäloukkauksia. Mutta mun portsari saa kysyä passi ovella. Kun sä tulet dokaan meidän yökerhoon, niin ding ding, katoa mairee perkele. Mutta työnantaja ei saa kysyä. Erittäin loogista. Niin on siinä niinku semmoinen taas patruuna, ettei mitään järkeä. Pitäisikö meidän tähän loppuun ottaa tämmöinen niinku do's and don'ts homma? Tuolla on kuitenkin ihmisiä, jotka miettii yrittäjyyttä omana urapolkuna, on se sitten kevyttä tai raskasta sarjaa. Mitä sä sanoisit, mitkä on niin kuin suurimmat sellaiset asiat, mitä pitäisi niin kuin välttää ihan ensi alkuun? No ensimmäiseksi pitää ensinnäkin välttää yhtään liiallisista odotuksista tai oletuksista itseään kohtaan. Pitää olla tosi nöyrä, ei nöyristellä, vaan nöyrä. Ja muistaa se, että ahkeruus ei ole koskaan pois muodista, eli sun pitää tehdä kaikki itse. Älä koskaan lähde semmoisen ajatuksen yritykseen, että sä palkkaat itseäsi heti sihteeri, sitten kokki lounaita varten ja sitten vielä stylisti ja joku muu hehkuttelemaan siinä muuten vaan. Eli lähde tekemään itse kaikki. Sitten muistat sympaattisuuden, on aina sympaattinen. Persereikien kanssa ei kannata olla missään tekemisissä. Ja vielä ehkä tärkein, että nopea verkostoituminen. Yksin sä et ole mitään tässä maassa, mutta kun sä tunnet ja opit tuntemaan porukon, sieltä takaa tulee aina duunimahdollisuuksia ja kaikki muita. Nämä on oikeasti semmoinen niin kuin mun hunajapurkki. Kuulosti aika varten otettavilta vinkkeiltä. No munkin mielestä joo. Ja toi mulkkujen kanssa ei tehdä töitä, kun mulla on tullut tässä vanhemmiten sellainen perversio. Että kun aina välillä tulee tällainen tilanne, että huomaa, että joku käyttäytyy kiusallaan inhottavasti. Eikö niin, että siihen ei ole mitään niin kuin loogista syytä enää. Että se vaan johtuu jostain sellaisesta asiasta, että halutaan olla hankalia tai halutaan olla itsekkäitä. Niin no meillä on ollut Artokin kanssa tässä, kun tätä ollaan väännetty, niin tuossa on vähän niin kuin case-esimerkkiä, että ollaan pyritty sitten, että jos ollaan huomattu, että joku, jollain on tällainen tunnusmerkistö omassa käyttäytymisessään, niin sitten ollaan vaan todettu, että meillä on periaate, että me ei niin kuin mulkkujen kanssa tehdä töitä. Järkevää. Joo. Sitten vaan tukasta vittu. ei kannata. Mene aikaa hukkaan. Elämä on tosi lyhyt. Niin se on. No, siis. Avaa vähän. Onko se minkä sortin bisneettiä sulla on jäänyt tekemättä sen takia, että sä oot huomannut, että joku on niin kuin varmaan kaiken näköistä. Kyllä sen niin kuin inhottavan tyypin niin kuin tunnistaa heti. En mä tiedä, mitä kaikki on mennyt nyt, enkä osaa luetella, mitä nyt on mennyt ohi, mutta lähes joka bisneksessä. Että semmoinen niin kuin ihminen, joka ei mitään muuta ajattele kuin pahaa. Ja mä aina sanon, ja paskan puhujat on toinen semmoinen selän takapuhujat. Mä aina sanon niille tyypeille, että joo, nyt sä oot haukkunut ton kaveri tuossa, mutta mitähän sä mahdat sanoa musta, kun mä lähden tästä pois. Joo. Ja se porukka toistaa itseään aina, että en mä tiedä. Vaikka mä olisin menettänyt miljardin, niin helvetin hyvä, että menetin. Ei tarvi olla tekemisissä. Joo. Ja toinen muuten sukulaisuussuhteessa tähän oleva on sellainen ihminen, joka käyttäytyy eri lailla eri ihmisten kanssa, että hän mittauttaa niin kuin sosiaalista arvoa, että ahaa, okei. Ja nyt mä oon tekemistä tarjoilijan kanssa. Mä voin olla tälle tarjoilijalle todella inhottava, kun mä en pääse hyötymään hänestä. Joo. Mutta jos tässä paikalle tulee joku, joka voi antaa mulle jonkun mahdollisuuden tai yhteistyön tai fyrkkaa, mitä vaan, niin sitten mä käyttäytyn taas eri lailla. Mä en itse arvosta hirveästi tällaisia opportunisteja. Ei minäkään, mutta toi niin sanottu minä kulttuuri, niin sehän nostaa päätä koko ajan. Näin se vaan. Kaikki haluaa jotenkin pinnalle ja jotenkin niin kuin esille ja jotenkin niin kuin saada kaiken, ainakin jossain niin kuin mittakaavassa. Kyllä. Hyi. Joo, todella hyi. Oh. No mitäs vielä sitten, milloin sä lähdet sinne Portugaliin? Ensi Espanja avaamaan se perkeleen kebappilaan, mutta en mä tiedä. Portugali on kiva paikka, mutta en mä kokisin kuin ikinä siellä asua. Niin, kyllä mä lähtisin tuonne Costa Ricaan ja Nicaraguaan ja Panamaan ja tuonne todella villeille seuduille. Se on ville. Mitä ihmettä? Siellä pääsee rahoista ja hengestä. Mutta hei, anna vähän seiskatyylisiä paljastuksia. Sä vietät enemmänkin aikaa siellä Espanjassa. Mikä sulla on niin kuin plänis? Onko sulla sellainen ajatus, että sit kun mahdollista, niin oot esimerkiksi kaikki talvet siellä?
Joo, varmaan. En mä tiedä. Mä oon niin sitoutunut. Mä oon niin kauan siellä, kun hauskaa riittää. Et nythän mä oon paljon siellä korona-aikana ollut ja näin poispäin. Mä tiedä, kiinnostaisi mua se enää ensi vuonna niin paljon, mutta toistaiseksi se tuntuu. Mutta en mä sellaisia varsinaisia suunnitelmia. Joka tapauksessa niin kun johonkin on mentävä. Sen mä olen päättänyt. Mutta on se nyt Espanja sit, tai vaikka Nicaragua, niin sinne sitten mennään. Nicaragua, tuo Väli-Amerikka kuulostaa jotenkin sellaiselta. Että se on ainut, missä on niin kuin bisneksen mahdollisuudet vielä. Jos katsotte, että mikä porukka seuraavaksi kehittyy, niin siellähän sitä on. Mikä Nicaragua, Panama? Niin, koko se oikeastaan ne kaikki se alue. Joo. Hengestään pääsee kyllä tuossa, he saa nakkikioskilla vinkuu tarpeeksi kovaa ja väärältä tyypillä. Turussa sen sijaan ei koskaan kukaan saa turpaansa tätä. Niin, ei harvemmin. Mutta miten muuten, Turku on kuitenkin sellainen pienempi paikka, että jos se Aurajoen vartta strollailet, niin onko se sellaista niin kuin moikkailua suuntaan ja toiseen, joka toisen kanssa? No ehkä mun kohdalla on joo, mutta ei se niin kuin yleisesti, onhan meitä siellä jo 200 000, että ei me niin pieni käpy kyllä olla. Mut kumpi Makku tulee toista puolta sitten, Aurajokeen se menee toista puolta. Mut kumpi tuntuu enemmän jengiä, sinä vai Ike Kanerva? Toi on hyvä kysymys. Oho, kyllä mun täytyy nyt sanoa, että Ike Kanerva, vaikka mä tunnen paljon, mutta Ikellä on kuitenkin kohta jo 200 vuotta tutustumista. Niin kyllä mä sanoin, että mä oon ihan nöysipoika Ikeen verrattuna, että se tuntee niin kuin maailman ääristä kaikki. Siis Ikehän on kuulemma sairas, se on siis sellainen, että se on kerran tavannut sun vaimo jossain tilaisuudessa. Joo, kyllä, kerran. Joo. Ja se vaimo on kertonut, että teillä on 3 lasta ja yksi harrastaa jotain, niin Ike kysyy seuraavan kerran, että mitäs se teidän nuorimmaisen harrastaa? Bill Clinton oli sama taito ja se oli mielestäni politiikassa erittäin hyvä. Niin, nyt kun me katsotaan Joe Bidenia, niin hän muistaa eilistä päiväkään. Et joillekin se on ja joillekin ei, mutta tämä on totta, Kanerva on kyllä jäätävä muisti. Mä uskallan sanoa, että jos vanha kunnon Tiili ja Taali ja Tallala ohjelma olisi vielä elossa ja voimissaan, niin Ike kävisi paukuttaa siellä kyllä 100 kyllä maailman ympärysmatkaa. Just niin, tikulla silmä. Hei, Jetro, aika kiittää vierailusta. Kiitos. Hienoa, että tulit puhumaan meidän kanssa tänne yrittäjyydestä ja ehkä yrittäjyydestä tähän muutama sana. Tosiaan yhteistyössä ukko.fin kanssa, joka on Suomen suosituin kevyt yrittäjyyspalvelu. Sieltä saa Y-tunnukset luotua sitä kautta ja näin poispäin. Joo, siellä on vissiin 100 000 asiakasta jo tällä hetkellä, mutta en mä tiedä, tarvitaan lisää yrittäjiä Suomeen. Se nyt on niin kuin lähtökohta, niin kuin Jetrokin sanoit, niin se on se tulevaisuus, jota kohta tässä varmaan ollaan menossa vähän niin kuin länsimaisena yhteiskuntana. Nyt pitäisi vaan kaataa aidat siitä edestä, ettei se olisi niin helvetin vaikeaa lähteä siihen hommaan. Kyllä, mutta Jeti, boom, kiitos. Box. Kiitos, että tulit. Kiitos. Vaan Bentley hyrräämään. Koska kuningas on kuollut, kauan aikaan kuningas.